kasvoin orpokodissa Bangladesissa ja jaksoin kaikki nämä vuodet vain sen takia, että saisin kostaa sinulle, Hector. Olet siis veljeni. En kestä enää. Otan moottoripyöräni, kasvatan parran ja pakenen vuorille. Tuulisuojan partana tässä mä oon istunut vuositolkulla, enkä muista mistä oon tullut. Kirsten, oletko sinäkin nauttinut näistä yhteisistä ajoistamme yhtä paljon kuin minä? Voi John! En ole eläissäni ollut näin onnellinen kuin sinun kanssasi. Hyvä, sillä minulla on sinulle kysymys. Mutta John, en voi sille mitään, mutta mielessäni liikkuu edelleenkin Hector. Voisiko hän sittenkin olla vielä elossa? Hector! Etkö muista? Joku oli peukaloinut sitä konetta. Kaikki kuolivat lento-onnettomuudessa. Ja mikä pahinta? Kone tippui suoraan erakkoelämää viettäneen Hectorin päälle ja Hector menehtyi. Joten minulla on sinulle kysymys. Rakas kultani, tuletko vaimokseni? Hector! Kirsten! Hector! John! Kirsten! John! Hector! Kirsten! Hector! Hector! John! Hector! Olet elossa! Niin olen kultaseni. En muista viime vuodesta mitään. Muistan vain paineeni vuorille. Ja samassa seuraavassa hetkessä heräänkin ulko-ovemme edestä. Älä valehtele! Olet laskelmoinut kaiken. Haluat vaan varastaa Kirstenin takaisin minulta. Älä viitsi, John. Hector tarvitsee apuamme. Hector on menettänyt kaksoisveljensä. Näetkö missä kunnossa? Hector, tule tänne sohvalle, niin lievitän kipuasi. Woohoo! Hector, sinä valehteleva limanuljaska! Ensin muistin menetys. Sen jälkeen tämä kadonnut kaksoisvelijupakka. Sitten vielä toinen muistin menetys. Valehtelet vai saadaksesi Kirstenin takaisin. Älä myrkytä Kirsteniä valheillasi. John, kuinka kehtaatkin parjata aviomiestäni Hectoria? Hector menetti kaksoisvelinsä taistellessaan ruotsalaisia vastaan operaatio Fältskruissa. Vai menettikö? Ellen